Korvatunturin joulupukki on tullut tänne kanalaan. Onko täällä kilttiä kanoja? Miten Mustikka? Miten sinun vuosi on mennyt? Oletko ollut kiltisti? Entä Viktori Kukko? Entä Lempi ja Rohkea? Voi miten täällä on kilttiä kanoja. Korvatunturin pukki jättää teille paljon paketteja. Viettäkää oikein hyvä joulu. Hyvää joulua teille kaikille. Soihdut sammuu, kaikki väki nukkuu, väki nukkuu. Öitten varjoon talon touhu hukkuu, touhu hukkuu. Tip-tap, tip-tap, tipe-tipe, tip-tap, tip-tap. Tonttu joukko silloin varpahillaan, varpahillaan. Varovasti hiipi alta sillan, Tip-tap, tip-tap, tipe-tipe, tip-tap, tip-tap. Jouluruokaa tarjoo kunnon väki,